Hyvää päivää! Täällä on tämmösiä kieloja nimeltään. Kengässä on muurahainen. Niin tämähän on Suomen kansalliseläin. Muurahainen on Suomen kansalliselukka. Joo, eli kielo on Suomen kansalliskirous. On se vaan tämäkin vittumainen kuvattava. Ja kuvassa näemme kieloja täällä lehtien jossain seassa. Pitäisi vissiin olla kieloja. Siinä on kielo, näkyy erittäin hyvin kameraan. Ei näitä niinku saa, ne pitää kaivaa tuolta esiin ja sit just tälleen niinku oikein tehdä vähän tälleen niinku jotenkin kikkailla näitä. Ei niitä, miksei ne voi olla tossa. No niin, tervetuloa kielojen kuvaamisvideon pariin. Ei kun tölkkivideo, nyt katsotaan tölkkejä. Tämä on Lapin kultatölkki. Löysin autiotalosta. Hyvää! Oho, tästä tulee känniin. Kännissä on kivaa. Haluan tehdä sitä joka päivä. No niin, tervetuloa kielovideon pariin. Tänään me katsotaan tölkkejä koko 2 tuntia ihmetellään tölkki. Tämä on tölkki. Tölkissä on tuommoinen kielon kukka. Näkyykö se siihen? Se saattaa näkyä siihen videolle. Näkyykö se tölkkikin siihen videolle? Ai näkyy! Oho! Miksei se ole lehtien tuolla seassa? Ai se on sen takia, kun siinä on tölkkejä alla. Nyt se näkyy siihen katsojille. Joo. Laitetaanpas tölkki. Kuvataanpa tölkki. Tässä on Jaffa-tölkki. Laitetaan se tänne sekaan. Noin. Siellä on Jaffa-tölkki. Oho, se ei näykään varmaan sinne kuvaan. Hauska juttu. Tämä tässä on Tuborg-tölkki. Laitetaan se tänne kielojen sekaan. Tuolla tavalla. Nyt se näkyy kuvaan. Eikö ole hieno Tuborg-tölkki siellä kielojen seassa? Tämä on nimeltään Fixkrape-tölkki. Laitetaan se tänne. Eikö se ole hieno Fixkrape-tölkki? Tämä on Löwenbräu-tölkki. Laitetaan se tänne. Oho! Joku on kaivannut tänne semmoisen montun, että siihen menee just sopivasti tölkki. Mikä sattuma! Gin long drink. Oho! Käteni tönäisi gin long drinkkiä. Frisco. Ahaa, kuva-ala menee jo tosta. Kamera olisi pitänyt kääntää enemmän tuonne päin, mutta nythän se ei ole enää sallittua, kun video on jo alkanut ja kestänyt näin kauan. Mutta nyt kun tämä kielokin nyt alkoi tälleen, tai on tämmönen vittumainen kasvi, niin sitähän on otettu tuolta irti, niitä on vähän. Taas pitää avittaa tätä. No niin, näkyyhän se siihen. Näkyykös? Tässä edessä näemme kielon. Eikö se ole hieno? Suomen kansalliskasvi. Kukka. Kasvikukka.
Oho. Laitetaanpas tuonne. Missäs niitä oli? Täällä. Ai, se ei näykään sinne video. Niin. Kyllä tämä vielä tästä iloksi muuttuu. Aurinkokin tuossa vähän yritti hankaloittaa kuvausjuttuja, mutta ei se enää ole niin helppoa. Tässä on niin kauan kuvattu näiden. Toi auringon kiukuttelu on opittu jo niinku silleen. Venasin niin kauan, että se menee pilveen oikein kunnolla. Eka klippi oli, mä silleen kuvasin jonkun minuutin, sit se heti tuli esiin, sit tuli paskavalo täällä metsässä tai puiden seassa. Niin sitten se pitää niinku, sit vasta saa alkaa kuvaa, kun että siellä on kunnolla pilviä takan, että se ei tuu esiin sieltä kesken kaiken. Ja niin, nyt se ei tule, kun siellä on kunnolla pilviä. Ruosteinen fantatölkki. Karhu. Täyttä olutta. Tästä tulee känniin. Porin olutta. Onko sitä Porin olutta? Mikä teitä porilaisia vaivaa? Kerava. Miten se voi olla Porin olutta, jos tää on Keravalla tehty? On se elämä ihmeellinen. Amstel. Mutta ton karhun päälle ei saa tölkkiä, koska siinä on se pieni. Tämä yläpuoli on semmonen pienempi kuin tämä. Mutta siihen saadaan tämmöinen, missä on myös pienempi yläpuoli. Noin. Toikin piti kantapään kautta oppia. Mä luulin alukset, että niihin ei pysty pinomaan päällekkäin, mutta pienen pystyy pinota pienen päälle. Tämä on raskaampi tölkki. Raskas tölkki, paksumpaa peltiä, niin se ei pysy ylimpänä. Noin. Sitten siihen laitamme tällaisen kielokasvin. Oho, nyt kaatui. Noin. Nostetaanpas fixgrape pystyyn. Vai laitammeko sen kunnolla täältä? Täällä on, meillä on apuväline. Kaivetaan siihen semmonen. Otetaanpas tuo kielo tuosta pois edestä. No otetaan, ai se olikin, toi olikin jo irti. Mihin matka? Etkö halua olla siellä? Et halua.
Tästä tulee nyt tämmönen kaivamisvideo. No niin, pysyyhän se siinä. Kylläpäs pysyy hyvin tuossa tuo juttu. No niin. Terve tuloa. Tervetuloa takaisin mainostauolta. No niin, sitten jatkamme tölkkien esittelyä, koska katsojat olivat toivoneet lisää tölkkien esittelyjä, niin pakkohan niitä sitten on tehdä. En olisi itse halunnut tehdä niitä, mutta katsojan toiveesta MR Hampuusi oli toivonut lisää tölkkien kuvausvideoita. No kuvataan sitten. Okei. Oho, kaatui. Joku hipas siihen, niin heti kaatui. Ahaa, tämä. Siellä oli tämmönen heinän korsi ja se osui keppiin ja sitten se nykäisi mukanaan tuon jutun tuosta. No niin, nyt laitetaan se juttu takaisin tuohon noin. Sitten kaivamme tänne. Näkyykö tämä tuo? Ei se. Mitä jos laitetaan tämä tähän? No niin, näkyykö? Pitäisi olla assistentti, kuka aina kertoo, että näkyykö joku juttu kameran kuvaan. Tai että miten se näkyy. Pitääkö sitä käännellä johonkin suuntaan? Mihinkäs? Pistetäänkös tuohonkin? Kyllähän kielossa kuuluu olla myös nuo lehdet. Eikö se ole vähän outoa, että on pelkkiä näitä kukkasia? Always Coca-Cola. Mutta mehän voimmekin vähän hieman boikotoida Coca-Colan. Se on niin iso firma, että boikotoidaan vaikka ihan pelkästään sen takia. Vaikka se Coca-Cola olisi hyvää makuista, niin tuommoiset liian isot lafkat aina alkavat vähän närästämään. Niin boikotoidaan pelkästään sen takia. Eli nyt mene sinne häpeämään. Kiitos. No niin. Niin. Oikein mukavaa päivää. Lövenbräy. Tommi ja Jerry. Sitten tulee nämä legendaariset tyttö- ja poikatölkit. Mies tulee päälle, koska tyttö ei saa nukkua esimerkiksi sängyssä miehen yläpuolella. Luin sen eräästä kirjasta. Semmoisesta kirjasta, mitä tuolla Lähi-idässä luetaan hieman enemmänkin. Mutta Suomessahan tyttö saa nukkua miehen yläpuolella. Ja muutenkin tytöt saavat tehdä mitä lystää, ja sehän huomataan tuolla politiikassakin. Tulee järkeviä päätöksiä, kun naiset saavat valtaa.
No niin, oho, mikäs? No niin. Moi. Sitten sininen. Onpas se nyt vaikea. No niin. Nyt se on jo minun edessä tuossa. Täällä on sitten tällaisiakin. Laitetaan nyt tämmönen. No niin. Aina toi kahvikuppi menee niinku sinne piiloon. No mene sitten piiloon. Miksi se haluu olla kuvassa se kahvikuppi? Tuo on nyt tuossa suuni edessä. Tämä on aika vaikeaa, kun kaikki pitää saada olla kuvassa. Leningrad Cowboys. Heineken. Gin long drink. Pepsi. Kesäolut. Seven Up. Ai, miksi tämä ei ole vielä kuvassa ollut kauan? Sen olisi pitänyt olla heti alussa. Nyt tapahtui virhe. Sprite. Nyt ne on tuolla takana. On tää vaikeeta.
Olen hieman... Kielokausi on... Olen hieman myöhässä. Täällä on osa jo alkanut silleen... Tulee semmoista vähän ruskehtavaa. Se paras hetki olisi ollut joskus... Viime viikolla. Nyt on vähän liian myöhä. Ai, se menee nopeasti se paras hetki. Oli noin voikukat niin semmonen akuutti tai semmonen prioriteetti ykkönen, niin kaikki muu meni. Ei tästä nyt tuu kyllä ihan... Niin. Älä mene. Mihin sä matkeet? Minne matka? Eikö sitä saa yhdellä kädellä tehdä? Noin. Kohta se kaatuu, kun on kaksi asiaa. Se haluu kaikki... Yhdellä kädellä yritetään tehdä, niin se ei käy, vaan se pitää kaikki huomio antaa sille. Eikä saa tehdä samaan aikaan. Heineken sua... Koska se on sama värinen kuin tausta. Moikka! Ei. En luovuta. Nyt. Vitsi, ei tästä tuu mitään, kun ne... Moi.